parantaa. Semmoiset noidat tekee noin. Noidat parantaa noin. Meksikolaiset noin. Onks Meksikossa oikeita noitia? On. Siellä on oikeita noitia. Oikeita noitia? Niin. Osaatko ne taikoa? Osaan. Ja parantaa. Onks ne kilttejä? On ne yleensä kilttejä. Mutta on kuulemma semmosia, jotka ei oo ihan kaikki kilttejä. Yry on ollut ihan sellaista noiden luona. Ukkoa paransi yksi noita. Tää? Ukkoa yksi noita paranti. Niitä sanotaan shamaaneiksi. Se on vähän sama asia. Muistatko sä ukko sitä? Suoraan. Kyllä mulla on jotain mieltä. Mä syön tän suoraan. Siis sähän et ollut, kun sä olit kotona sairaana. Niin. Mutta... Ei, mutta siis kun mä... Mutta sen ei tarvinnut tulla edes sua, vaan se sille kerrottiin susta ja sitten se rukoili sun puolesta. Mutta Pyry sitten sanoi kiittistä kädestä. Mutta sitten tuli, oli se toinen samaani, se joka paransi. Joka oli laitan yrtti, siihen vielä toinen kerros! Minusta mulla on jotain mielenkiintoista. En muutenkin sit paikasta tai silleen, kun mä makas tässä. Onko se joku hotelli? Oli. Mutta semmonen vähän tavallista parempi tässä. Niin oli munkin mielestä. Se oli... Avaisko? Hotelli. Ai mikä? Luukuvai. Minä? Ja, mä oon kerran avannut jo.